Nyt käydään läpi 5 eri tapaa, millä mainostaja voi hyödyntää YouTube- ja Tube-yhteistyötä. Ensimmäinen tapa mainostaa YouTubessa on tehdä pieni mainosfilmi ja ostaa sille mainospaikkoja jonkun suositun kanavan videoiden edestä, keskeltä tai perästä. Katsotaan täältä joku tämmöinen suosituoloinen video tästä vaikka. Tähän joululahjat, juhlajuo. Pärähtää heti mainos päälle. Niin kuin näette, tämä mainos nyt esimerkiksi on 10 sekunnin mittainen. Ja tarkoittaa sitä, että tämä mainostaja maksaa vaan niistä näyttökerroista, kun mä katson tämän videon loppuun asti. Se menee niin, että joko 30 sekuntia tai videon loppuun asti, jos katsoja katsoo, niin silloin mainostaja joutuu siitä näyttökerrasta maksaan, ja se maksu on ihan vain joitain senttejä per näyttökerta. Eli tämä on ihan todella edullista. Tietenkin pitää olla sillä lailla tarkka, että minkälaista sisältöä tänne tuuttaa, koska kyllähän tämmöiset niin kuin mainokset sisällön päällä ja välissä saattaa ruveta ärsyttämään, jos ne on niin kuin ylipitkiä ja huonoja. Mutta ymmärrän kyllä. Sitten tässä on vielä se hyvä puoli, että siis mainostaja tosiaan voi kohdentaa myös aika tarkasti video, eli hän voi valita semmoisia kanavia, jotka tuottaa sellaista sisältöä, mikä sopii siihen heidän mainostamansa asiaan. Tai he voi niin kuin profiloida sen mukaan, että millaisille käyttäjille, mistä asioista tai mille ikäryhmälle tai mille maantieteelliselle alueelle he haluavat vaikka kohdistaa tämän mainoksen. Et ymmärrän kyllä, että miksi tämä on hyvin suosittua. Ja houkutus esimerkiksi telkkarimainokseen verrattuna on aika suuri, koska suosituilla tube-videolla on ihan yhtä paljon tai enemmän katsojia. Ja sen lisäksi analytiikka on tosi tarkkaa. Eli sä pystyt seuraamaan, että kuka katsoi videon ja klikkasi eteenpäin, tuli sun sivulle, ehkä otti yhteyttä. Eli sä saat niin paljon tarkempaa dataa kuin TV-mainonnasta, että sikäli houkuttava. Toinen mahdollisuus on sitten oman tube-kanavan perustaminen, mutta voin kyllä kertoa, että siihen en ihan kevyesti lähtisi. Että jos ei onnistu ihan se oman Facebook-sivunkaan ylläpitäminen, siis sen firmasivun, niin toskin onnistuu tube-kanavakaan. Vaatii kuitenkin koko ajan oivaltavaa sisältöä jonkun avuksi kuvaamaan, leikkaamaan, ellei itse aio tehdä kaikkea. Ja siltikin niin tosi vaikea saada kyllä yrityssisällöille katsoja. Että nimimerkillä itse olen nyt hallinnoinut SysArtin YouTube-kanavaa, mitä kohta vuoden ja 12 seuraajaa, että hyvin menee. Käykääpä katsomassa niitä videoita, ne on ihan hauskoja. No sitten kolmas vaihtoehto on se kaupallinen yhteistyö tubettajan kanssa. Se tarkoittaa sitä, että sinä maksat tubettajalle siitä, että hän mainostaa sun tuotetta tai palvelua omissa kanavissaan. Tyypillisesti YouTube-videolla tai sitten jossain muussa somekanavassaan. Ja tämä voi myös tarkoittaa sitä, että sun tuote tai palvelu näkyy siinä videolla jotenkin, tubettaja testaa sitä tai antaa arvionsa siitä. Toinen vaihtoehto on se, että tubettaja tulee kylään sun kanavalle. Näistä on hirveästi esimerkkejä, mutta varmaan pitää tehdä ihan erillinen video siitä, että mitä tämmöisessä kaupallisessa yhteistyössä pitää huomioida siinä sopimisessa. Joo, tehdään sitä erillinen video. No, sitten keino numero 4 on se, että tubettajat nykyään myös lanseeraa omia tuotemerkkejä. Heillä voi olla omia vaatemerkkejä, he tekee kirjoja, jotkut levyttää. Ja siinä voi olla sun sauma tehdä menestyksekkäästä bisnestä tarjoamalla heille se joku oma tuote, mitä he voi ruveta markkinoimaan. Keino 5. Kutsu tubettaja kouluttamaan sun väkeä vaikka esiintymisessä, videoiden teossa tai kutsu tubettaja vetonaulaksi johonkin tilaisuuteen, vaikka mitä kriittiä pitämään. Riippuu nyt vähän siitä tubettajan suosion määrästä, että minkälaisia tehtäviä voi ottaa. Ja sitten tietenkin siitä, että pitää huomioida, että kaikki tubettajat ei ole livenä supliikkejä. Osa on hyvinkin introvertteja ja semmoisia, että kokevat, että kaikista helpointa esiintyä kameralle kuin tälle ihan yksin keskenään. Tässä oli 5 vinkkiä markkinoijalle. Ihan tämmöisiä perusjuttuja. Pistähän kommentteja, oletko jotain näistä kokeillut? Tai kiinnostaisiko kokeilla? Jutellaan sitten lisää. Moikka!